Ja tänään me jaetaan lisää vinkkejä siihen, miten voit välttää YouTuben menestyksen. Morjesta, morjesta. Tässä taas videoneuvos, joka auttaa sua, jos niin haluat, tavoittaa yleisöä ja menestymään YouTubessa. Ja jos vastaus oli kyllä, niin ilman muuta kanavatilauksen heti nyt. Mun aikaisempi vinkkivideoni siitä, miten voi välttää YouTuben menestyksen, on ollut varsin suosittu. Ja videoneuvoksen katsojilla tuntuu olevan myös vankkaa kokemusta tästä aihealueesta, eli nyt me saadaan listaa jatkettua. Vinkki numero yksi on se, että älä räätälöi thumbnailia, anna olla vaan se, mitä se YouTube sinne lätkäsee. Tämän tekniikan huono puoli on siinä, että se YouTuben algoritmi on muuttunut ajanoloa ja nykyään se pystyy valitsemaan siltä kiusallisen hyviä ehdokkaita thumbnailiksi. Ja vaihtoehtoinen lähestymistapa onkin tehdä thumbnaili, joka on katteeton clickbait. Eli teet jonkin houkuttavan näköisen thumbnailin, jota se katsoja klikkaa ja sitten kun se huomaa, että ei se video ollutkaan sinne päinkään, niin se lähtee pois. Tässä on tietysti se riski, että se katsoja jää katsomaan sitä videoa. Toisen vinkin tarjoaa The Boss Ankka. Kääntele kameraa levottomasti edes takaisin, zoomaa sisään, zoomaa ulos. Semmoista kuvaa ei viitti kukaan katsella. Ja jos ihan rehellisiä ollaan, niin varmaan kaikki tiedämme hyviä esimerkkejä tästä toteutustavasta. Seuraava vinkki tulee katsoja N:ltä. Muista kuvata ala 15. Silloin sä oot mahdollisimman epämiellyttävän näköinen siinä kuvassa. Ja eikä tietenkään jalustaa. Jalustat on niin nähty. Ja hänellä on myöskin vinkki tästä editointipuolesta. Eli viiva videolla kun editoit, niin se on semmoista kuraa se sun kanavas, ettei sitä kukaan katsele. Seuraavana Miro on keksinyt aika hyvän konseptin, eli pelaat Growtopiaa, tallennat sen Power Directorilla, ja editoriksi hän suosittelee myöskin tätä Viva-videon ilmaisversio. Ja hän vielä jatkaa, että ikäsuositus olisi noin 8 vuotta, ja vielä kun pistää sormen mikin päälle, niin siinä on kuule semmoinen paketti, että alta pois. Editointiin liittyy myös TrainFun Finlandin antama vinkki, älä editoi yhtään, muuten pian joku luulee, että sä näet vaivaa niihin videoihin. Ja Samppadahan tämän koko homman aika hyvin kiteyttää sanomalla, että paras, kun jättää sen koko videon tekemättä. Ja se, jos se niittaa vielä tähän päälle, että älä edes aloita sitä koko YouTube-hommaa. Tässä oli viimeisimmät vinkit siihen, miten voit välttää YouTuben menestykseen. Ja tosiaan, jos tämä asia on sulle ongelma, niin kannattaa katsoa myöskin se edellinen video. Siellä on 10 hyvää vinkkiä, miten varmasti katsojat kyllästyy sun videoihin, eikä ainakaan tilaa sun kanavaa. Kiitos kun katselit, nähdään taas ensi videolla. Morjes, morjes.